olen Eero Pietarila, yrityksen toinen osakas ja toimenkuva on toimitusjohtaja. Yritys OK Graniitti Oy, niin voidaan, kun historiaa ruvetaan tarkastelemaan, niin katsoa, että juuret johtaa tuonne 50-luvulle, jolloin tämä mustakivi-esiintymä täältä Oulaisten Likalan perältä on löydetty. 1960 on sitten perustettu louhintaliike L. Suonvieri, joka aloitti sitten mustan kiven irrottamisen lähinnä hautakivikäyttöön. Sitten 1969 perustettiin Oulaisten Kivi Oy, joka jatkui hyvin pitkälti samoilla linjoilla mustan kiven louhintaa, ja mukaan tuli sen lisäksi myöskin sitten urakointitoiminta, josta varmasti tunnetuimpia ja merkittävimpiä on Finlandia-talon sokkeleitten ja piha-alueen kiveysten urakka. Vuonna 1981 sitten perustettiin oma jalostuslaitos ja ensimmäinen kivisaha asennettiin mustan louhimon viereen. Siitä sitten 80-luvun edetessä jalostustoiminta kasvoi, laitettiin lisää koneita ja myöskin tuli mukaan uusia louhimoita erivärisine kivineen. 1990 yritys siirtyi helsinkiläisen Saxo Oyn omistukseen. 1997 Saxo luopui kiviliiketoiminnasta ja omistajaksi tuli Mäntylä Mining Systems Oy Kemiistä. Ja tuolloin perustettiin uusi yhtiö OK Graniitti Oy. Ja vuonna 1999 Eero Alanen ja Eero Pietarila ostivat osake-enemmistön Mäntylä Mining Systemsiltä ja loput osakkeet 2004. Tänä päivänä toiminta käsittää Oulaisten tehtaat, jossa jalostuslaitosten pinta-ala on 2500 neliötä ja 9 louhimoa eri puolilla Suomea. Näistä louhimoista pohjoisin on tuolla Kittilässä ja eteläisin Kalvolassa. Työntekijöitä yrityksellä tänä päivänä on 13 vakituista ja 2 kausityöntekijää. Liikevaihto meillä vaihtelee 1 miljoonan ja 2 välillä koostuen blogimyynnistä, hautakivipuolivalmisteista, talonrakennuksen kivitöistä ja ympäristörakentamisen kivitöistä. Näiden eri segmenttien keskinäinen painosuhde vaihtelee hyvinkin voimakkaasti vuosittain. Louhinnassa tänä päivänä käytetään pelkästään hydraulisia porauslaitteita, eli tämmöinen porakoneen päällä keikkuva käsiporari on jäänyt historiaan. Ja porauksessa porataan kallioon joko vaaka- tai pystylinjoja, joissakin tapauksissa molempia riippuen kallion rakoilusta, jonka jälkeen nämä poratut linjat panostetaan ja räjäytetään. Tällä saadaan irtoamaan peruskalliosta 50–200 tonnin painoinen kami, joka sitten pilkotaan mekaanisesti poraamalla ja kiilaamalla sopivan kokoisiksi lohkareiksi. Lohkareet numeroidaan, mitataan ja luokitellaan eri käyttötarkoituksia varten, jonka jälkeen ne siirretään varastokirjanpitoon. Lohkare on siirretty tehtaalle. Sahuri siirtää sen sahan alle ja tekee halutun ohjelman koneeseen. Keskimäärin 3 vuorokauden kuluttua kone on tehnyt ohjelmansa ja kivilataus puretaan jatkotoimenpiteitä varten. Sahauksen jälkeen kivi menee pinnoitukseen, jossa kivi joko karhennetaan tai hiotaan eri asteiseen loppupintaan. Tämän jälkeen pinnoitettu levy menee palasteluun, jossa se leikataan määrämittoihin ja siihen tehdään tarvittavat viimeistelyt, reunakäsittelyt, poraukset, faasaukset. Ympäristökivituotteiden tyypillisiä kohteita on esimerkiksi Helsingin Mannerheimintien jalkakäytävien laattapinnoitteet,
Oulun Kiikelin muurit ja tämän kuluneen vuoden ajalta esimerkiksi Turun uuden Myllysillan kivitoimitukset. Uskon, että suomalaisen kiven ylivertaiset ominaisuudet ja alan yritysten ympäristötietoisuus tulevat jatkossakin turvaamaan perinteisen alan jatkuvuuden Suomessa.